SM-liiga starttaa. Ja karnevaali starttaa jälleen pitkän tauon jälkeen. Loistava määrä on saatu ehdotuksia siitä, että mikä meidän pitäisi valita omaksi kummijoukkueksemme. Se oli erittäin hyviä. Oli tosi hyviä perusteluita. Kiitos. Ja useammalle joukkueelle. Joo, että oikein intohimoisesti lähditte sitä omaa suosikkijoukkuetta meille suosittelemaan. Ne oli kaikki upeita viestejä. No ei nyt ihan kaikki. Ei esimerkiksi niin se ei ollut ihan niin hyvä. Ei. Hauska tosin. Mutta nyt siis perusteluiden kautta paljastamme, että mikä se on. Ja ensimmäinen perustelu kuuluu näin. Yläkentäpäivä seisoo altavastaajan rinnalla. Tämä joukkue ei ole tottunut voittamaan. Tämän tiimin pelaajat eivät tiedä, miltä tuntuu seistä palkintopallin korkeimmalla korokkeella. He eivät ole päässeet viemään poikaa saunomaan, eikä heillä ole liioin ollut syytä suihkuttaa samppanjaa toistensa päälle SM-liigakauden päätteeksi. Kultaakin he ovat viimeksi nähneet mummonsa hampaissa. Perustelu numero...